Alfa 2 lyhyt YK. Alpha 10, Alpha 2, come check on platoon net. Ottakaa saa boksia tästä. Joo. Paljon paremmin. Aan tevästä. Niin, kuulu, kuulu. Ei jatkutti. Ammuksia, ammuksia. Tän this is Alpha 3 radio check. Mitä turhaa tässä haluaa? Sua huudellaan joukkoon verkossa. No niin, varmaan huudellaan. Jos. Jaa, pitääkö me kyytti? No niin, eli ottakaa autosta mitä haluatte. Sen jälkeen punainen vie sen rekan jonnekin tonne Northwestiin. Jonnekin suojaan. Ollaanko me niinku objektiivi ykkösellä niinku suoraan? Kyllä. Ja kellä ei oo varmistinta päällä? Kyllä, me ollaan objektiivi ykkösestä pohjaiseen noin 50 metriä, näette sen roadblockin tossa teidän sautissa. Kuvitti, minä ajan jonnekin Northwestiin alusta. Joo, lähtekääs liikkeelle, niin tää voidaan. Kyllä joo, North Northwestiin jonnekin 150. Kato, jos siellä on joku semmonen oja, mihin sen saas piiloa. Sininen perässä sitten lähdetään katsomaan noita asemia, lähdetään kaivaa. Northwestiin piti viedä auto. Aja pohjoiseen sitä tietä pitkin, paristaa metriä sen jälkeen. Käänny vestiin, ota sieltä joku semmonen oja. Minne helvettiin te sitten juosta siellä? Se viimeinen punainen kyytti voi jatko sä tähän, kun me kävellään tähän takaisin kuitenkin. No miehiä tähän ja kaivelee asemia. No niin, jatko. Kaikki kuitenkin kannattaa jäädä tuohon ajan kaasisilisen perässä. Siellä on vaan Votnikkeja, vaatiks ne jotain muuta? Niillä on Votnikkeja, missä on 2 PKM, ei oo mitään muuta. Joku vuotsi saattaa olla, mut... No niin, Sininen, nyt me ollaan toteutettu kartan auki, nyt me ollaan suunnilleen tässä kohtaa tätä polkua pitkin. Niin tästä tähän tien taakse, Southwestiin, aletaan kaivaa asemia. Puolustussuuntana on tosissaan South, Southwestiin. Onko meillä niinku Southeast puolella? Meillä on Alpha 1 niinku tohon suuntaan. Mikäs kohtaa sä nyt aloit nää miinat sitten? Eli kun sä näet tuossa edessä on toi kukkula, jos sä otat kartan auki, mm. niin se on niinku suunnilleen täällä. Niin pistä sille, että ne miinat niinku tappais tuot kukkulan takaa sitä porukkaa. Eli kukkulan taakse miinat. Joo. Onko meillä niinku tästä tarkoitus nähdä risteykselle ja tuohon rautatielle? Joo, tää on ykkösenä semmoinen. Ei varsinaisesti rautatiellä, vaan sit kun ne ylittää siitä. No niin niin, mutta siis käytännössä niinku... tästä. Mättämin, että nyt on hankalaa tää kaivaminen. Kurean tuu säkin tän pohjaveen, että kun me olemme sen KK-merkeistä haudet. Mä kerron uuden parkalle tämän. Alpha 4 checking on Alpha 2 not. Ei, punainen partio. Punainen partio. Jos sä otat karta auki, te ootte nyt täällä suunnilleen. Yes. Mä haluan, että te ootte niinku tänne meistä niinku tonne länteen. Kärpäsieni ja njenne. Puitte mä käsin. Mä oon täällä juoksuhaudalla, mihin sun pitäis tulla. Johnny, saatko sen rekan jonnekin piiloon?
Joo, mä sain sen piilin. Joo. Ei oo ensimmäinen suppa vasemmalla, mut se on toinen suppa, se satanan monen monttu niin vasemmalla. Joo, lähinnä niin, että voitte hakea sieltä ammoksia sitten ihan vapaasti. Jaa! Aika kaukana ammusten haku. No voi perkele, kun tämä osin. Ei ammuta sitten kaikkia loppuun ihan heti. Tossa on sit kun on toi Behind Objective 1, eli tämän tieristöksestä niin North East on semmonen leiri, missä on peltto. Niin siellä on kuulemma myös jotain ammuksia, mutta se on joukkueen yleisessä käytössä. Eli sinisten asemien takana on semmonen leiri, niin sieltä saattaa löytyä myös. Checking on platoon. Kohtalaiset oli kovasti huolissa, että meikä lailla laittaa tällä miinoja, että mä vielä räjähän tällä safe startin rakkana henkilöä. Thank you. Jatkaa sininen vaakaa, mistä mä käyn kattoo, mikä tämän punaisen tällainen... Ota kaveri avuksi. Pistäks mä nyt nää kaikki miinat vai? Älä pistä kaikki, pistä kolme tai neljä. No, täällä on nyt jonkin verran. Sitten kun vihollinen yrittää nyt tämän rautatien tästä meidän eteläpuolta, niin sitten voi pamauttaa saman tien. Joo, tuu takaisin tänne muuryhmän luo. Laitetaan semmonen paikka, että pystyt suunnilleen näkemään tai arvioimaan, milloin vihollinen tulee, ja voit alkaa linnuttaa sitä itelläs. Ei mitään chancea nähdä tuonne. Kuitti. Sitten odotetaan, että vihollinen tulee yli ja sitten vedetään sukkana. Joo, vedettävä sukkana vaan. Joo, tää on hyvä. Tästä. Tien myötäisesti tulee varmaan jotain konekiväärin kuulua. Tässä on laittanut he ensimmäisiä asemiin. Onko Siona täällä? No, täällä kuorma-autossa ei joku 4KVVVKK on lipasta, että tuonko kaikki. Jota jos saat. Siinähän sä ootkin. Tässähän minä. No, kaivetaan tää loppuun. Mä näytän sit kartalta. Jes. Kartan auki. Juu. Nyt me ollaan niinku tässä kulmassa. Kyllä. Niin jos joo, elikkä se ajoneuvon tarkkasijainti on punaisten asemista pohjoiseen, toiset valmiit vaihtoasemat. Mitenkä ton nyt vääntää? Kuitti. Joo, elikkä jos kautta kun sininen ottaa tappioita, niin koukkaa niinku sit tuot pohjoisen kautta. Tuot sieltä sit tonne meidän taakse hoitamaan meitä. Älä mene tosta. Asiakunnassa. Älä mene tosta sivuttaen siihen kolme. Jes. Täällä on kakkosena ei. Hyvä. Kyllä.
Hyvä, hyvä. Tossa itse asiassa just näkyykin tota noi ajoneuvon raat. Sain jo niin yhden mahtuun reppuun, pidänkö mä tän vai vienkö mä tän jonnekin? Vie vaan repuussa. Ten, up two, come check. Kaivelen tähän hiekkatien pohjoispuolelle yhtä saatana isoa vallia. Ei taida valmistua safe startin aikana. I have not heard them, no. Yeah, same here. Alpha 1, Alpha 2. How about you? Repeat. Have you heard anything from Alpha 10 in platoon? Like 10 minutes ago. He has not been talking. Kaivinkone. Se saattaisi helpottaa asiaa. Missä oikeat pioneerit, etkä vaikuttaa tämmöset ihmeen räjähdysartisaanit? Kesäheessä hommissa. Kai me saadaan ehkä... Punaisesta mulla ainakin on sinko sitten selässä, että jos mä kuolen tai jotain tarvitsen sitä nyt muutakaan. Koskemus, siis koskee koko ryhmää. KVKKT ja sitten kevyt sinkoja. Sori, toistatko? Koko kokoonpanoksia. Siis siin... Meillähän on tota kaksi konekivääriä ryhmässä, eli... Pyöritään molemmissa partioissa, ja sit... Rekas, oliks niitä kuusi, mitkä otettiin irti? Ja tossa oli 20 vyötä vissiin tossa leivissä. Noni, eipä sitten mitään. Ne vaan pitää jonkun poimia sitten, jos on tarvetta. No katsotaan nyt... Pelataan ensin niin pitkään, että ammukset on loppumassa. Aha, save start jatku 5 minuutilla. Aha, no niin. Pitää siitä valmistua. Joo, niin näyttäis. Ehti juoda vielä toisen GT. This is Alpha 10, can you hear me? Alpha 2 here. Alpha 2 here. Alright, it seems like the long range radios and short range radios are going to be there. Yeah, you guys have blue for long range radios. Yep, that's fantastic. Well, alright, just anything
Joo, tässä niin on niinku... Still set, ask. Everyone is 4 minutes to go. Yeah, I think the save start got extended or something. Yeah, by 4 minutes. Maybe the attackers is having more problems than we are. Sininen on tosissaan tota... Or maybe their radios are... Tosta sauttiin, ehkä semmonen 50 metriä. Okei, hyvä. Nyt mä löydän ne sit. I added the time, so we have cancelled this out. Alright. The first ammo box is at behind objective one marker. I saw that the engineer of four had placed it there. So four still working on the first set of mines. Say again. Are you still in minefield one? Sulhan optimistinen hautakunnatissa tuossa. Negative minefield, minefield one is done, we're starting to aika prep up objective tota two now. Asema paikka. Sanoisin. Nimissä. Can you... Sä tuot näkee aika pitkältä, tämmöisestä tulee aika paljon tuulta. Joo, kuha vaan laittoi. PL3 marker. Ammo crate back there has already been placed at... Oh, you want the second one, Wilco. Yeah, the second unbox, yes. Mission starts in 1 minute. Miksi ryhmänjohtaja ei saa jotain akokkia? Mitä tää on? Joko meidän äiti Alpha 15 on tänät. Tosiaan tuossa leirissä sinisen asemista pohjoiseen on kevyt sinkö ja siitä voi käydä poimassa ihmiset semmoisia jos haluaa. Niitä pitäisi olla 2+2 vielä jäljellä. Joo, lähettää vaan hakemaan kaikki käyttöön ja viholliselle ei yhtä. Aseman eteläpuolelle, että onko siellä ketään tunnistelijoita tai ovikello. Idea on se, että me ei nähdä sinne, että me ei tämän myöskään nähdä sieltä. Eli siinä mielessä ei voida tietää, milloin vihollinen tulee. Alfa kolmasella ihan tuolla länsilaidassa on vähän parempi näkyvyys, eli jos sieltä tulee, niin näkee pidemmällä. Alko.
se miina tuossa on periaatteessa ovikellona sitten. Ei oo. Miinat räjähtää vaan niinku komennosta, ei itsekseen. Mut siis sen tän insinöörien. Meidän omat miinat on niinku ton tienristeyksen pohjoispuolella. Se mikä troska laittaa, mutta ei siis eks... Lomiinotteet... Tota niin... OP1:stä niin aika lailla sen... radan suuntaisesti tossa ton... kolmion välisen kukkula-alueen. Se toi punainen puolikaari kartassa, niin se on se mihin meidän insinöörit on pistänyt niitä omia miehiä. Niin se oli jo, kun mä pääsin katsoin just karttaa, niin se olikin pohjoispuolelle siitä. Meissä sauttiin, kun joku näkee, että siellä on... ylittänyt vihollinen ton rautatien ja sanoo, että vaan räjäytä. Lähtee. Ja kun kaivaa ojaa, niin ei pääse karttaa katsoa samalla. This is Alpha 15 for all squads. There's enemy movement straight on the south and a few guys move to the east side. Liikettä south, south from where? South from 200 plus tier P3 and between tier P3 and tier P4 and also enemy vehicle also spotted. Two of them. TRP 3 ja 4 sen välillä havaittu vihollista. They are probably at the tier east of tier P1. No nehän voi hyvällä tuurilla tulla vaikka tuohon miinoitteeseen. Tulkaa se jaottaa, kaivetaan tähän vielä yksi hauta. Eastin 20 metriä tuolta ottaa mua kaivaa tähän yks hauta vielä. Mä oon tota ton KK:n kanssa ite tulla vestin puolelle. Millä se auttaa siinä? Elikkä tuut niinku lähelle, sitten ihan ace interactionilla. Niin. Kun sä tuijotat tätä, niin siinä pitäis tulla semmonen, että interactions and see you digi. Tässä juoksuhaudassa itsessään on semmonen ace interaction pointti. Joo, mennäänpä trenssi. En mä en löydä. Se on niinku mulla niinku tän juoksuhaudan tossa keskikohdassa niinku metri ilmassa. Se on niinku siinä.
taas siedettävät. Jaha. Aha. Kolmonen saakka vissiin aika paljon pläsiin tällä hetkellä. Yksi mitään tracereita. Give reports. Joo, vihollinen tulee niinku meistä suoraan semmonen 210 suunnassa, noin 200 metriä. When you can. Koitti. Ne ampuu radan takaa harjanteelta sautissa. Ja näet savua tuolla radan toisella puolella. Antakaa ampuu. Ei auta tulta vielä. Alpha One has no contact. Sori, se oli niin näkyvillä. Alpha Three has no contact. Varmata paha, anna hyötä. It's Alpha Two then. Negatives Alpha Two, not in contact. Alpha Two, not in contact. Ampu niitä puita niiden asemien takana, niin otatte sieltä paljon. Hell out, they're shooting each other. Probably doing suppressive fire on our suspected locations. Yeah, makes sense. Eikö saa ampua, jos näkee? Ei, päästetään lähemmäs. Joo. No se oli niin paikalla, oli pakko. Ei, sorry. Botnikki suunnassa south east. Alright, it's in my ERP. Go ahead. Alright, enemies to ERP 4. Sounds like the enemies coming from the east. It's of course too early to say yet. I'm keeping up with radar there or no. For now. Tampu. Kolmasen suuntaan mä oon nähnyt menevän joku 6-7 mennyt tosta metsin tähtäimen ohi. Joo, niin näkyy olevan. Kui oli nää ampuu häiritsevää tulta, meillä olisi ehkä piikille muutama ukko, voiko avata tulen? Odottaa vielä, odota tulee enemmän väkeä. Sieltä tulee myös vihollisen vaunu just tosta metsiä ohi nyt, tätä mikä toi onkaan. Botnikki. Botnikki, niin. So Alpha 2, we are spotting at least one enemy squad of Botnikki around GRP 2. Enemies attacking. Se on siinä risteyksessä, objekti yksi risteyksessä. Voin kohdata Alphaten kaps. Näin äsken. Pitäis kolmosen nähdä kyllä sen. Kolmonen on punaisen tasalla tuolla Northwestissä. Okei, eli Southeastista tulee. Ehkä kolmosella ei oo etuvartioita tuolla. Can you support of one? Niinku suoraan vestiin täytyy olla niitä. From your current location. Currently no, we get one Wotnik shooting suppressive fire to watch our direction. We have to move further east if we want to be effective. We are observing further and we move in towards Alpha 3, but we have not opened fire yet. Solid copy, the Wotnik is currently shooting at me and I'm in the west. Punainen toista, näettekö vihollisen, joka avasi tulon kolmoseen päin? Kyllä, ja kolmonen ampuu vihollista kohti. Hyvä, avatkaa tulisit siellä. Näkyy liikettä taas sormeista. Ottakaa hanat auki sit sinne vest puolelle. No niin. Seuraava ammu. Objective 2 has been mined off a force moving back to objective 3. Alpha 2 opening fire towards west side. I repeat, Alpha 2 opening fire towards west. To south then, it seems like we have enemy at TRP 3, possibly TRP 2. That one, but I'm in the east is still man. Alpha 3 and Alpha 2 had to open fire on TRP 3 enemy.
Two copies. No enemies at TRP 3. That should be straight in front of us. No eyes. What the hell is shooting at me then? Niinku silleen pohjoisen teräsuunnassa katsottuna, niin siinä kolmosen tasalla on se vihollisen ryhmä siellä toisella puolella vielä junaraidetta. Just näin. Tullaan meistä southwestiin porukka. Niin. Voitti southwesti vaan sitten tuolta, jos vielä kyllä sieltä. Olisiko ollut ryhmällinen tuolla tien tasalla tulossa? Tracers coming to my position. I see the green tracer, I don't see where it's coming from. So it's coming. See the necker coming southeast, Smitha? Punainen, mikä tilanne siellä? Joo, hyvä. Ja sillä vihollisen ryhmälle kävi, joka tuli pohjoiseen junaraista. Ei täällä vielä mitään. Ainakaan silleen nää. Heitteelle maasta kolmosen etusektorin suuntaan. F1, up 2, what's your current status? Sinisellä tiedoksi muutama vihollinen pääsi ylittämään rautatien meidän idässä. Alpha 1, Alpha 10, notify us when you have to retreat to the road north of you. Näen nyt kiikareilla ketään siellä. Kyllä tossa. Oko. En mäkään nyt näe sitä enää, mutta... South 10, I see... Todas kaks meidän edessä näkyy mitään. At TRP 5. Tiedoks ihan länsilaidassa on joku vihollisen koukkuryhmä. TRP-vitosella. Tässä on tiedä, että koska ne tulee tästä meidän southista meistä puolelta itse.
TRP-5:llä oli yksi ryhmä vasta. Alright, LRB is currently firing from TRP-5. They have been not crossed the railroad yet. Vihollisen Vodnikki Southeastissä, kattokaa, että paljastitte. Vihollisen Vodnikki Southeastissä, kattokaa, että paljastitte siihen suuntaan. Saltista ampuu joku aika tarkasti tämän Googlen päällä. Enemy starting to running no, over. Southwest puolelta ampuu niinku ristiin tuonne kolmosen suuntaan. Ja pitää olla alpha one roof. Or keep the eastern border. Niitä on tuossa TRP 2 edessä, right, mutta eivät ole yli. So we can get alpha 2 to move west of you. Enemy has breached somewhere. Railroad East marker in the bunkers. Copy now. Alpha 2, move more east, do you copy? Alpha 2 copies. Punainen, ottakaa irti. You don't have to counterattack the enemy or anything. Itään 250 metriä suojaamaan itäpuolta. Poistan. Siirtykää itään 250. Voitte punainen ottaa irti. Alfa 1 ottaa nyt paljon puskoa, niin joutuu vähän taipumaan. Eli keskitään puolustussuunta south south east. Sinne pitää nykyistä asemassa. No niin, hyvä. Siirtynyt telttojen tasalle. Onko tarkempia suuntimia? On, mutta mä en näe teitä. Siinäpä on. Hyvä, punainen lisää istiin, lisää istiin. Jes, punainen tulkaa mun perässä, lähdetään istiin. Vihollinen tulee tosta saatavasti siihen lävitään. Etäisyys ei asemista. Saatissa on melkein junaraassa kiinni on nyt porukkaa. Eli punainen, ottakaa suunnilleen tosta edestä asemia tähystys tänne southeastiin. Juu. Yes. Selvä. Asiassa punainen, jos meet tien eteläpuolelle, siinä saattaa olla pientä kukkulaa, mitä voitte käyttää suojana. Kuitti, kokeillaan varausta. Voi olla kyllä liikettä tuossa ensimmäisellä asemalla. Ihan tuossa meidän vieressä. Southwest, sininen. 50 metriä. Up one off, then what's your status? Tulee kitarekkaan, mutta aika päin. Koippi sininen, ottakaa pohjoiseen 50 metriä seuraaviin kaivettuihin asemiin. Tosissaan Southwestissa ihan siinä kukkulan päällä 150. Alpha 1. This is Alpha 2. Enemy have crossed the railroad at TRP 3. Break. Alpha 2 in contact.
and half the squad engaging towards southeast as instructed. Half two out. Half the cops. Alpha one holding eastern. Vihollinen on punaisen tasa, että katsotaan saavan aistiin 200 metriä harjun päällä. Siinä meidän asiassa asemissa, 20 metriä. Kyllä. To report, same situation in the middle sector, prick. Enemy has taken the southern bunkers. Alpha 2 has fallen back to the dirt road. Alpha 2 out. Alpha can copy. It seems like one enemy platoon is now advancing on the eastern side. Overworked. Still some forces in the west. It's too early to say. But it's just a different distraction or it. Are going to attack? I'm going to go to the other side. Irti heti kun pystytte siitä, vihollinen käkri kantamalla. Takulla ei oo tajuu, tai ei pulssia mä irti silti. No, joo, sinisen aseellisä vihollista. Break back this Alpha 2. Enemy pushing hard on the middle. Alpha 2 falling back to objective 1. Or behind objective 1. Puolani, ottakaa pohjoiseen. Alpha 10, start rolling back, otetaan. North, towards TRP 8. Sininen on nyt niiden telttojen tasolla. KK aamu sarjaa vähän ympäri, se mä lähden viemään. 5 sekuntia ympäri. Alpha 2, we have been forced to fall back to TRP 7. I repeat, Alpha 2 is TRP 7, break. Enemy at objective 1 south, 50 meters. South and Alpha 10, reach that enemy is has crossed the railroad in the west there at the bunker marker north of TRP 5. Pahasti asumaan. Alpha 10, this is Alpha 1, 2, our squad leader has not killed. We are currently holding just on the eastern side on the dirt road. Are you still in position, Sarvik? That is a negative, we have retreated to the road. From the railroad, are you at the road? That is correct, we are at the dirt road, just north of the
toi, mitä nyt tarkkaan tuo tähystää. Muuta laitaan kaivattaa. Keep falling back, so you don't get destroyed. Copy. Build! Keep us updated on your location. Se onkin oli. Copy that there. Ei heitä kaivaa. Jatketaan vaan hitaasti pohjoiseen, tää on huono paikka. Lisää vaan pohjoiseen, joten tää on huono paikka. Kunnasta kukaan aina henks. Mahu heitä granumaan siihen heti lähin. Mä liikun nordvestiin. Nordvestiin irti telttojen taksta jotain. Noni, ryhmänjohtaja on nyt PL1-tasalla. Tässä on tämmönen harja, ne otetaan tähän kasaan. Ja levitetään tähän sitten tähän sinne Southiin. Siellä on omia tosissaan vielä tulossa. Takaisin. Ja toistan Alpha 2, ottakaa pohjoiseen niistä teltoista niinku 100-150 ainakin. Sen up to. Off to currently in line with TRP 9 break. Current strength 6 guys, green on ammunition. Copy that. This is off 10. It seems like the enemies are really north of TRP 6. Off 3 of them. This, you're trying, you're being flanked right now. Alpha 3 is under attack. No niin, tää on hyvä. Kaivaminen seis. Okei, käsin. Yes. Kuka nyt takaisin, saatana. Alright, seems like the enemy is... Lääkitä mies, SMF haavattu. Directly west of TRP 8 right now. Loistava. Alpha 2. Fall back north until you get to TRP 10, then go west. Do you understand? TRP 10, 10 west, up to copies. Alright, an enemy vehicle is just drove through the fucking MSR. That's interesting. Yeah, enemy Vodnik has crossed TRP 9. Well, they can try to the minefield. No, kertois nyt, onko sillä pulssia. Alpha 1. Alpha 10. En saa nyt johtaa sitä tietoa, onko sillä pulssia. Oli nimenhuuto järjestyksessä, että kuka on elossa, Reveli. Johnny, Mahokki, vastakaa. Objektiivi kakkoselle yritetään täällä tolopalta spammanata, mutta ei päästä kuin rubberbändä. Koitti, ilmoittakaa koot siellä. Joo, koitti. Alpha 4, Alpha 10. Siinä on elossa SMF haavattanut. Takku, Troska, ootteko elossa? Respas kans. Nyt mä sain pulssitiedot. Onks siellä pulssia? On. Hyvä, ota kantoa, otetaan irti. Alpha 4, Alpha 10. Annan. Lähdetään pohjoiseen. Jup, pohjoiseen.
taisi tota vähän tulla ongelmia. Kyllä. Alright, you're still online, so to speak. What's the current location? Current location TRP 10, southeast 150. Status of squad unknown due to technical issues. Alpha 15. Alpha 10. No niin, yritetään suurelle. Okay, this is Alpha 10 to all squads. Move to platoon line 2. Alpha 3 is moving. Alpha 2 moving. There's a fucking enemy. Watnik at objective 2 and I'm getting killed by the enemy, what the fuck? Ei pystytty jonkin takia objective 2:lle. Objective 2:lla on vihollista tällä hetkellä. Alpha 4. Oh, yeah. Alpha 7. Alpha 4 is done mining objective 3. So we can move on your command now. Siellä on yksi Watnik, mutta kusotaan se. Objective 2, there's enemy here. Understood, moving to objective 2. Tässä nyt sitten jootellessa on täällä objective 3:lla sitten puolustella, jos se vihollinen haluaa tulla. Alpha 10 is going, probably going to die here, but... Alpha 15 take charge. Pääsittekö sitä takaisin respa hakea ajoneuvon? Yes, Alpha 15 is currently at platoon line 4. Ei ainakaan myö. Copy, get to platoon line 2. Yes. And probably going to die in 10 seconds. This is Alpha 2. Any chance next respawners could take a car to objective 3? We got a lot of guys there stuck since we lost the teleporter too. Alright, yeah, they got rid of all teleport. Someone go to respawn and take a car from there. Alpha 15, can you do this? Currently I'm middle of the forest and I don't know who's at the teleport. Lähtekää jalan liikkeelle. This is Alpha 1-2. Minä jätän kuule heti objektiivinen. Vehicle and drive it south. What is the final position from the missing players? They are up on the other objective 3. I'm trying to re-enable the... Eli tolle, nyt pitäisi päästä tänne tien länsipuolelle. Katsotaan, jos jostain kohtaa uskaltaisi yrittää. Alpha 4 is a man of doubt. 10-2, do you want us to still hold phase line 2 or head to objective 2? Go to the phase PL2 line. No nyt vaikka. We'll go out. Enkä omella. Joo. Check. Eli otetaan itsemme kuntoon, niin tota, pitäisi mennä tuonne tien länsipuolelle tukemaan. Siellä joku vuotinen teki rushin tuonne objektiive 2, mutta se ei ole meidän ongelma. Asiakumus. Itse asiassa siinä menee lisää. This Alpha 2, another warning just pass. Phase line 2, heading to objective 2. Alpha 15, copies. Yes, kunnossa. Kiitos. Näkyy jotain nopeasti liikkuvaa. Se on vihollisen vuodmekki. To all squads currently alpha 10 has fallen and I'm taking control. Can you give situation reports? It's alpha 2, we are observing multiple enemy vehicles crossing phase line 2 moving north. Joo, ne vaan pano läpi uakse. Perkele. Mennään perään. Alpha 4 arriving on objective 2 now. Thank you.
F2, Alpha 15. F2. Mennään päivittämään. You're... Oikealla okay. Tästä, niin me pysytään suojassa. You're probably... at the, your marker Alpha 2. The, at... so... we're not inside of tier P11. Alpha 2, we observed multiple enemy vehicles passing by us. They've dismounted, we are moving to the guest enemy. Enemies in the objective. Oh, 15. Ja respaajille tiedeksi tosissaan objektiivinen kakkoselle kulttiollisen rutsi. Situated at the side of objective 2. Me tullaan nyt täältä. Onko objektiivinen 2 menetetty jo? No me lähdetään nyt tappaa vihollista sieltä. Onko tietoa tuliko ne vodnikeilla läpi tuli vai vodnikeilla, tuli vodnikeilla, ovat siellä. Koitin. Me otetaan tiehen kiinni, niin yritämme parhaamme. Siona kessi eteen. Se, siitä sitten tulee avaus SMF:lle mulla. Ammu se Vodnik, jos näet sen. Onks Vodnik toi harma? Tuu enemmän tähän vasemmalle, niin näet ne Vodnikit. Onks Vodnik toi harma? Joo, se on semmonen ruma vehje. Paljon etäisyysarviolta. 100. 100. 100. There is a platoon south from objective 2. Jalat näkyy Vonnikin alta. There are 15. Objective 2 to watch out for the flanking enemy. This Alpha 2, we are southeast of Objective 2 currently engaging the enemy. Meidän vestissäkin oli sitten vihollista tuossa suht lähellä. Kuitte. Onks tien vestipuoli ylitetty vihollisen toimesta se Objective 2? Alpha 15. On. Kuitte. SMF siinä on tää rinteet jatkuu tänne oikealle. Pystyy vähän kiertämään. Sain. Hello, aika selkä. Tervetuloa. Me tullaan tien vestipuolta sinne Objective 2. Kuitte tälle, me ollaan täällä itäpuolella etässä. Kuitte. Taitaa ampu. Miks hän teleporttuu vai? Taitaa ampu tuo tien vestipuolelta. Reikon jälkeen meni Objective 3:lle. Teleporttuu ja tää on hiljasta. Otetaan irti vaan lisää North. Kyllä me lähettiin tien. Oma merkillä takku. Nähdään omia etusektorissa. Vestipuolella Objective 2. Kuka oli Objective 3? Pekon, kävelen tielle. Kävelet tielle ja tien vestipuolelle ja lähdet tulemaan etelää kohti. Aasia selvä. Kunnes Reveli toisin sanoo. Objective 2 kokoonnutaan, me hyökätään etelästä, tuutte pohjoisesta. Ei näkyny jalkamiehiin. Ei näy tähän. Mikoni täällä. Onks se juoksee jonnekin? Jos tuotta Troska Objective 3:lle synnyit, niin tiehen kiinni ja sauttiin ja me liikutaan tässä sauttiin. Järjestä burning puolella sitä tietä.
This is Alpha 10 has been objective declared. Täällä ei näy. Tällä välimatkalla ei ole vihollista. Last time I was there, there was a fucking squad. Alpha 1, Alpha 2, I copy. We are to immediate east. I repeat, up to east of the burning vehicles. Copy, we are northwest. Omia meidän vestissä myös tuossa. Joo. Alpha 4 is holding inside. Oikein siellä ykkönen. Or mine zone on objective. Alpha 1, Alpha 2, east side of road is clear. Do we have any enemies remaining near the burning vehicles? Southwest vihollista, tien toinen puoli. We are inside the burning vehicles. South. Two copies. Savusta vasemmalle. Alright, hey, if it's possible, we are going to move to PL line to south of objective 2. Eli objective 2 on tuommoinen teltta-asema. Hyvin mahdollista. Loppuryhmä on siitä south eastiin noin 300. Me ollaan tuossa Sierra 2 East Markerilla. Omia on Objective 2 teltta-asemissa tällä hetkellä kiikarilla katsottuna. Selvä. Tulkaa tien eteläpuolelle ja tulkaa tänne Sierra 2 East Markerille. Me odotetaan teitä täällä. Täällä jo joku vihollisen russipartio. Alpha 10, is it possible to move to Savu, joka on tuolla näin, niistä vihollista ihmistä. Good. There's friendlies inside the white smoke, so I'm not... Siellä on kuulemma omia myös SMF. Joo. Alpha 1, take up. Tässä ollaan nyt vähän sekaisin näköjään vihollisten kanssa päälle. Mä veikkaan, että me tuhottiin toi vihollinen tuohon meidän pohjoiseen, että nyt tulee tuolta etelästä. Joo, Saltisa nyt menee vihollista tuolla kaukana. Koitti. Parisataa metriä, ne liikkuu niinku south south westi, ottaa niinku irti meistä. Koitti. No odotellaan me tässä, että toi loppuryhmä tulee. Onko sulla paljon lippaita? Mulla ei ollut verran tarkkaan. Mulla on 10 vielä, mut... Oi. Southern on the southern point of eastern ASR. Joo, odotellaan tässä loppuryhmää, pidetään tähän sitten tuonne southiin. Onko se siinä barrikaadilla vai? Current location. Southwest. Currently we are moving north. North of the Alpha 3 position, we're taking fire from two squads. Pistin vihreän savun, me ollaan siinä. Ryhmä, partiollinen ainakin vihollista. Copy that. Can you get to tier B11? Semmonen 100-150 metriä meistä saa. Say again? Can you get to tier B11? Negative. Enemies at tier B11. So it's not. Alpha 1, Alpha 2. Alpha 1. Lucky Alpha 1. Can you get to the blue Alpha 1 marker? OPJ 2 east puolella on sitten sillä tasalla, kun näyttäni barrikadit siellä on sitten. Hei, se puskee meitä päin southwestistä nyt. Near burning warnings. Ne on enää vajaa 100 metrin päässä. Sillä se savuissa vai? Do you have a... Eastin puolella tietä vai? Me ollaan vihreästä savusta southiin, southwestiin 50 ja siitä vielä etemmäs. Niin on noin vihollinen, joka puskee meidän päälle. Northeast. Mikään. Joo. Pidetään Alpha täällä, tulta autona. This Alpha 2, position Sierra 2 east, break. Engaging enemy close to our south. So no, jos enemy tässä, Sierra 2 east, south, 50 meters. Ehkä. Kunto loppuu. Tässä on joku hiekkatie. Mitään. Alpha after. Ah, nyt näet on vihreän savun tuolla. No niin, me ollaan vihreä savu päällä kääntämässä suoraan nyt. Tai siitä suoraan southiin. Ja vihollinen puskee tuosta vihreästä savusta south, southwest suunnassa. Mä pitää aina pistää KK-asemat ehkä kasaan. Entäs toi punainen savu? South Eastistä tuli luoti. Jup. Eastistä? South Eastistä, joo. Tuolta. Sä voi nyt vittu. Niin Jani meni. Mä nyt liikun sinne South Eastiin, missä ne omat. Tää omaa ohjastettiin jonkin miinakentän ohi.
Satisti. No menikö piti mennä? Tässä on tää Sierra 2 East Marker, me ollaan käytännössä siinä. Mä näen nyt on vihan tuotun vatnikin tossa. No niin, mä osun pohjoispuolelle 200 metriä. Mulla on katse niinku Southwestiin tällä hetkellä. Joo, mä etin sitä Sierra 2 vielä. Se on Reveli, mä heitin uuden vihreän savun meistä pohjoiseen. Siis kummalla puolella tietä te oot siellä? Eastipuolella ollaan. South Eastiin siitä. Lähet Eastiin kävelemään siitä rikkoutuneesta ajoneuvosta. Ylität tien. Joo, mä näin kato väärää vihreää savua kohti. This is Alpha 15 to our squad, enemy moving along the main road on the south side of TRP 11. At least four guys spotted. Omiakki mennöö täällä, että varovasti. Vihollisia. Oikein. Takkotaan tähän tielle asemat. Siona, me ollaan sustatmaan pohjoiseen. Siona otti kanssa asumaan. I'm for 4 Alpha 10 to the couple. Tiellä vihreä savu, onko se oma? Vihollista. Tiellä on vihollista, missä on vihreitä ja valkoista savua sekä. Copies. Siona jätkö elon. No, yeah. As this often I've left the truck at objective 3. Pidetään kontakti nyt tähän yksiseen viholliseen niin pitkään kuin voidaan, sen jälkeen uusi käsky on muodostaa puolustus tonne Facebook konsolle. Onko lähellä? Ei ole lähellä, mutta turha saa kanavan mäen päälle. Mitä me käytännössä oltiin vähän aikaa? Kuitti. Ollaan tässä nyt vielä hetki, ei tässä ole mitään hätää. Mä oon tuohon Turun Wardinkin tasalla nyt. Joo, varovasti, niin siinä vihollista ei ole kaukana. Tuo valkoinen savu käytännössä, mitä otettiin lajassa, niin siinä on jo vihollista, jos... Tossa oli liikettä. No, mä oon sit savusta 10 metriä pohjassa ja tapoin just yhden siihen. Ja sitten sitä savusta suoraan Eastiin, niin siitä tulee varmaan ryhmällinen vihollista pitkin sitä mettä. Mä ammun tuohon etumaastoon 4 granaattia. Olemme valppaina. No, faa, Big One, me ollaan susta Northeastiin. Tai Johnny, kuka on kans? Sori tänne, repeat last. Alpha 1 saapu tähän kakkosen, objektiiv kakkosen tasalle. No, RG off. Wait, ryhmän kärki on tässä tuhoutuneen vuotikkien luon. What the hell is going on? Alpha 1, Alpha 10, 2 still copy. Yes, Alpha 10, this is Alpha 1. Alpha 1 is pretty much broken currently. We are currently regrouping at TRP 12 for a possible counterattack towards Objective 2. Solid copy. Alpha 2, current position, Objective 2, south, 200 meters, break. Contacts towards Vihollinen enemy at Sierra 2 east. Solid copy. Keep falling back to north of objectives too. As you will. Alpha 3, Alpha 10. Panette 2000 voltinkin välissä. Still copy. Voit sulla vihollista. Vitusti siinä teillä puolella. Joo, näin sut. Pysy siinä. Tässä
SMF, onko se vielä elossa? On elossa. Southeastista tulee aika läheltä. Joo, ja Southeastakin on se ihan seuraavalla kummulla jo. Niinku 50 metriä Southeastin meistä. Ja tulkaa, jotka olette siellä vuotikeilla, niin aletaan ottaa irti pohjoiseen tämän tiemyöntäisesti. Vihollinen tulee vähän liian lähellä. Jos me saadaan damakea aikaa. Vihollinen flänkkää meidät tosta vasemmalta ihan just. Ai. Lähetäpä lemmän liikkumasti, juu. Ootko kunnossa? Alfa kakkonen täällä. Otetaan objektiiv kakkosesta southeastiin. On tuommoinen kaivettu asema, mikä näkyy kartassa. Otetaan siihen tasolla. Toistan kartassakin näkyy objektiiv kakkosesta southeastiin tuommoinen kaivettu asema. Tuommoisen nyppylän päällä otetaan siihen tasolla. Täällä elossa ketään? CG, no. Negative, this is Alpha 1. We have currently three members of Alpha 1 recruited at TRP 12. Rest of our squad is currently walking from the objective 3. Solid copy, I think they throw into a mine. Copy. Do you want three of us to try to counteract the eastern side of objective 2? I really doubt you can do anything. Copy. We will pawn positives at TRP 12. Yeah. Sorry, copy. Yep, yep. Portellaan tässä hetki, jos saatais vähän lisää pakkoa ryhmää. Ei saatana, niin tähän ryhmälle entäs ihan vieressä. Joo. Joo, miepä juoksen takaisin sinne tielle. Eli me toistaan, otetaan ryhmä kokoon Objective 2:sta Southeastiin. Kaivettu niin kuin valmis asema, kun on 19 päällä. Huitti, minä olen siinä tiessä kiinni samalla tasalla suunnille. Mitä, suoraan Eastista vai? Suoraan Eastista, ne on, tulee sieltä tosi nopeasti. Okei, okay. No, pitää odottaa hetki, että saadaan muu ryhmä kasaan. Ai saatana, mä loukkaannut aika. This is Alpha 2, get enemies in line of objective 2. So south of TRP 12, I repeat, enemy south of TRP 12. Kapitaat Alpha 2. Alpha 2. Alright, well I assume Alpha 3 has been down for quite a while. It's Alpha 4 on the net. Näitä kiverikranaatteja, niitä voi olla sinne. SM Falkossa vielä elossa. Also reporting. We've taken 4 casualties. Eliminated one squad of enemies. We're currently trying to regroup to the north, sorry, to the west of TRP 13. No mä siitä on sut tästä vaan. Teidän päätin. Alpha 10 copies Alpha 3. Ja vasen käsiin jo. Mutta. Joo. Ja siitä voit ottaa targetin irti. Oliko Johnny ja Takku, oletteko pääsemässä irti tänne ryhmän luo? Joo, siis haluatko, että me tullaan nyt ihan sinne, koska tässä nyt ei ole tien ja teidän välissä, ei ole ketään. Meillä on vihollinen tulee suoraan meidän Eastistä, jolla vedään tässä pohjoiseen. Otetaan ryhmät kokoon tähän ja sitten lähdetään pois. Joo, siis mä oon tosta paikasta 100 metriä etelään tässä. Hyvä, että on sen
kuittinut. Täysistä easy. Sitten we have an ammo box at BL3. As again at BL3 marker. Violainen hyökkää päällä. Joo, mä näen kun lähden sitä granuja tein. Ammon. Alpha 4, Alpha 3, Alpha 10, Zika. Vihollista sauttiin 100. Tuohon meidän edelliseen asemaan. Jos sinne joku oma paikka on siinä edellisessä asemissa, vihollista sinne ihan lähellä. Se mihin toi valkoinen savonen, niin siitä äsken sinne taakse. Suoraan istis. Tai saa fiistis. 1.40 suunta, liikku pohjaseen. 1. Taustapäällä. Siinä on paljon vihollista. On vihollinen opettanut kakkosen tasolla. Affirmative, aperture currently engaged, then direction from west. Alpha 3 currently in contact with one squad. Alpha 10 compass. Vihollinen liikkuu istissä ryhmä. Otetaan irti objekti kakkosen pohjoispuolelle. Kaivettu asema kartassa. Toistaan otetaan irti objekti kakkosen pohjoispuolelle. Istipuolelle tietään kaivettu asema, mikä on merkitty karttaa. Mihin päin punaisen pitäisi tulla? Sinne. Respasta. Odot. Onko tää bonto siellä? 3. Ottakaa auto, semmonen pieni. Ajakaa ensin Faceline 4, ilmoittakaa kun siellä. Ten, two. How far north do you want up to pull back? TRP 12 line. Copy last. East is to lag up and broke up and then. I'm myself at objective 2 and I see enemy very close to me. Tulee autolle. Ajakaa ensin Faceline 4, ilmoittakaa kun siellä. Alpha 1.
saw enemies out of drop B12 almost directly. Yeah, enemy has conquered it. Jumalauta, mitä sä selvisit? Mä oon ihan kunnossa, ei hätä. No, mulla on käynyt vähän paskana. Southwest is coming. Ollaan todennäköisesti baseline nelosella tai arkisen lähellä. Eikö perkele näin helposti pää? Jatkaa salttiin Faceland kolmoselle, parkkeerakaa auto suojaan, ottakaa puolustusasemat tien itäpuolelta, suunta salt. Meidän päällä. Then enemy directly east of TRP 12 and again directly east of TRP 12. Alpha 2 copies. Alpha 2 currently west of TRP 12. Eli ryhmä, nykyinen tehtävä, otetaan Faceline 3 itäpäätyyn. Ryhmä kasaan, pilonin hyökkää TRP 2 pohjoiseen. Ja toistan, Faceline 3, itä pääty, ryhmä kasaan sinne. Respaajien tilanne mikä? Ei tiedetä missä ollaan. Löydettiin linjat, joiden jätettiin auto ja lähdetään kohti ammuntaa. All right, seems like the enemy retreated from TRP 12 a little bit. Kuitti, jos te seuraatte sitä tietä, niin tää Faceline 3, tässä on vähän mäkiä. Alpha 3 of 10. Itäpuolella. Te olette varmaan meistä pohjoiseen. Alpha 3, if you can hear this, fall back to TRP 13 and say again, fall back to TRP 13. Alpha 3 copies. Alright, we got ordered from commander, we're gonna fall back. Move to the westward to where I am, we'll just fall back radio. Näkeekö respaajat tuon valkoisen savun tuossa päätiellä? Negati. Minä olen valkoisesta savusta sata pohjoiseen. Uitti se ryhmänjohtaja. Mun pitäisi olla samalla huudella. Menen tohon ihan tien viereen, jos vaikka löytäisit mut. Jees, otan täysin southeastiin. Vihollinen on keskittyy sinne. Joo, tota noin. Kerro. Vähän lopussa. Ai mikä? Ammukset vai ei, sitä? Tamina ja otetaan tohon taakse, niin voidaan levätä siinä. Hetkinen, siellähän... ...tekelee äijää, vaikka tuu. No ei oo omia ainakaan. No ei, ne on... ...tossa... ...TFT-12 telää... ...200. Kuitti. Jaa, otetaan tosta asemat, otetaan tähän sitä. F2. If you fallen back north of TRP 12. Mä oon vaan tullut kuuroksi.
Alpha 2 actual at phase line 3, break. Observing enemies south of TRP 12. Half my squad somewhere around here. They have no GPS, so kind of hard to tell. Copy that. Tossa ammuksia, jos tarvits. No, voi heiltä ottaa joo. Just like Alpha 4 has fallen off the net for river or something like that. Johnny, monta äijää sulla siellä sun mukana? Oliko siellä laatikossa mitään hyvää? No onhan siellä kessi. Mitkä nää teltat nyt tässä on, missä tää rekka? Se on joko objektiive kakkonen tai kolmonen, hankala sanoa. Mutta on pakko olla kakkosen teltat sitten. Te ootte niin pitkällä. Alright, Alpha 10 copies Alpha 4. Me ollaan objektiive kakkosesta. Yeah, Alpha 4, what's your ground location? 300 metriä pohjoiseen niin tiemyötäisesti. Vihollisen viimeinen havaittu sijainti oli TRP 12, mutta tuli tuossa nyt lakannut. Ei ne ihan 12 ollut, no se eteläpuolella siinä on niitä kaivettuja asemia. Kuitti. Takku, onko se yksin siellä vai onko muitakin? Täällä on myös Siona ja Mahokki. Noniin. Te olette sitten jossain objektiivä kakkosen huurilla, ottakaa tähystys itään, vihollista havaittu TRP kakkosen tasalla. Minä ja Victoria lähdetään etsiä teitä. Alpha 10 sees at least one squad. Still at TRP 12, no. They're moving north now. Joo, hello there. Jaha, nää mut huomattiin ainakin. Paskatilla. Ovat tuolla ihan rajalla. Mitä ihan pelialueen rajalla vai? Ovat tuolla rajalla, rajan suunnassa, en tiedä. Joo. Tuolla on joku... Joo, sieltä ampuvat. Kuitti, no meillä on joukko jatkossa. Eli Alpha 2 tässä, mulla on nyt kaksi äijää tässä, puoli ryhmää tossa objektive kakkosen tasalla. Joo, no... Juu, sieltä tulee. Haluatko, että otetaan tähän vai mennäänkö takaisin objektiivä kakkoselle, jos päästäis vaikka putkilta? Kato, kun tuo vihollinen kaivaa asemiinkin tossa menenä edes. Noin pitäisi olla meidän mun ryhmäläisiä. Ei ne oo. Ei oo, se on venäläinen. Ammutaan. No jumalauta. Mulla heiluu kyllä kädet niin kovaa, että en osu vaikka yrittää. Eli... Hyvä. Vähän oikealle. Nyt on hyvä. Hei, Takku ja teidän porukka, vihollista meidän välissä. Ottakaa irti pohjoiseen, tulkaa tien. No niin, vastaavat tulee. Vihollista teidän pohjoisessa. Siis objektiivit kolme. Lähetään kotipoista. Ollaanko me missä siis? Vedetään sut pois sieltä. Ootte aivan lähellä. Okei, me ollaan uutta informaatiota. Ollaan ilmeisesti objektiivit kolme. Signs, we have enemy south of minefield 2. Joo, ne tulee sitten oikeasta vielä tästä ylössä. Baboon is not form at PL line 3. Vähän on kipiä. Pulssi löytyy. Nonni, herää jo. Taas mä pääs ammun vaihteeksi. Joo, reveli takas perksi. Jos otti objektiive kolmosella, sit lähetti jalan salttiin päätien itäpuolta. Törmätti omiin lopulta. Essi selkää ja menoksi. Ei täällä on bandakeen, hullu. 50 lipasta, hyvänä aika. Pitää saada se loppuryhmä tähän, me voidaan aloittaa vaikka puoli vuotta. Okei. Okay.
Ryhmäjohtaja on todellaan baseline kolmosella joukkueen puolustus pistetään tähän tasoon kiinni. Me ollaan ihan tän tien kyljessä, eli seurattu tietä itäpuolelle. Vihollista 100 metriä susta eteleen heviin. Sitten kaupassa vahvasti. Joo, mä kävin huutelemassa niille niin, jo. Nähtävästi on vähän hidas sytytys. Teiltä päin, te olette tie itäpuolella. Alpha 4, Alpha 10. Ei, minä ainakin kuulin Reevelin sanoa. Oikein. Me ollaan Faceline 3. Can you move to TRP 13? Ryhmä tulee tien east puolella. TRP 13, local. Sounds possible enemies are really there, so be careful. Vihollisryhmä objektiive kakkosesta northwestiin etenee tietä tien east puolella. Kuitti, selvä. Location. Meillä on tässä ammuslaatikko, missä olisi ammuksia medikaaleja puoleksi vuodeksi. Saataisiin ryhmä tähän, niin olisi hyvä asema. In contact with enemy. Joku me löydettäisiin teihin. Mä ja tien east puolta ja löydätte ruumiit tai meidät. Kolmosella. Kuitti. Ollaan tosissaan niinku 20 metriä tästä tiestä, eli... Joo, tuolla, joo, tuolla vetelee suuntaa 200. Joo, joo. Äärehoivat tiestä, jotka me iinne saamme sitten. Samalta on niin näkyy. Ja, Proskasta tuli ryhmänjohtaja näkyy. Tää on nopeasti korjattu. En pääse kalifiksi, kalifiksi. Kuullaan laukauksia, mutta... Kyllä. I need you out of PL3, we need to move this ammo box. I need you to cover this operation. Copy last, we are currently only two guys, first squad is on the way, should be here in 3 mics. Joukkueenjohtaja haluaa evakuoida se ammuslaatikon, mä en pitää suojata. Okei. Okay. On tää. Tulossa. Onko teillä siellä edessä hyvä asema? Täällä takaa ruvetaan kaivamaan asemia, täällä on ihan hyvä paikka. On, tuutte tänne heti. No selvä. Tää olisi ihan puolustettavissa, jos olisi vaan tulivoimaa. Otetaan toi seuraava. Ajoneuvo. Uskallankohan mä ajan tietä pitkin? Prognet. Paljonko olit tiestä irti iistiin? 20 metriä 15. Onko täällä havaita, että saa valkoiset sammusta? Mikä se on? Näkö! Odnikki tulee metässä. Sautti isti. Voinko omaa? Mikä toi joku on Marekka? No Marekka tulee takaa. Joo, vihollinen näkyy jo meidän asemista. Nyt laitetaan tähän asemat, saa tänne. No toi rekka paljastaa meidän. Joo, se rekka ajaa päin vihollista. Rekasta lauttiisti 250 metriä vihollista tulee päälle. Joo, noi on vihollisia, mitkä näkyy tulla. Pietu! Ei se loppuryhmä pääse tänne, pitää ottaa tää laatikko vaan silleen nyt niinku on. Joo, pitäkää nyt tätä linjaa, me otetaan. Selvä homma. Vai. Alpha 3 in close contact with the enemy. Alpha 10 copies, Alpha 3, fall back if you can. Vihollisilla on jo ihastuvia paitoja. Alpha 3 copies. Näettekö te nyt tän oman rekan, mikä kuulisi oli täällä metsässä? Joo, rekan tässä oli vaan kiinni. Joo, me ollaan siinä rekalla. Jep. Joo, mä tuun jonoon tähän kanssa.
Sinäkö olit jonossa? Joo, kyllä. Alpha 4, Alpha 10. Kerta tippumaan, kun oot menettänyt sitä jälkeen. Alla. Super Alpha 4. Emergency leave the ammo box. Box on PL3, it's on the PL3 marker, right 5 meters north of it, in the ditch. Alright, we pick it up. Where's the objective 3 ammo box? Objective 3 ammo box is... I do not actually remember. Actually, I do remember. We left in such a hurry that it's either left inside or in our truck that is also... roughly 10 meters south of PL3. Alright, copy that. I'm going to try to find it. Levittekää tohon vasemmalle. Valkoiset okay, saavut itäpuolella, näettekö kärki sen? Se on paljon... Nähdään. Nyt on se tulkaa tähän, joo, tulkaa tähän vasemmalle, niin on suoja. Me ollaan nyt kuorma-auton tasalla. Ui, se ajo tästä just pois nyt, en muista mihin suuntaan. Toi teidän konekiväli kampu. Omien KK, mutta ei meidän. Kuitti, no me ollaan niistä suoraan vestiin tässä tien vieressä. No, edetä vestiin vaan tosta. Täällä on aika hyvä harju 500 metriä tiestä. Näkyy hyvin maasto. No pistäkää siihen sitten. Pitäis löytää KK vielä. Mä oon niinku tässä Alfa 1 kohdalla tää ASR. Pitäis löytää vielä seuraava paikka. Merkin kohdalla. Terpe 14 vähän eteenpäin. Löytyy vihollista. Olivat suunnassa 200, joten nyt ne on joo. Edelleen. Mä en kyllä tiedä missä, mutta on ehkä Sierra 3 Iista. Meitä on nyt 4 tässä, niin me pidetään asemat tähysti south. Vielähän mitä on suunta 208. F10. What's the status on the west side of the road? Alpha is in close contact. 200 jotain. 200. How far north or south from faceline 3? Tässä on parkun paru. Alpha 3 to the cop. Nää vetäytyy täällä. Okay, well Alpha 10 is going to personally confirm that there at least aren't any enemies at your P13 yet. SMF, mulla olisi tehtävä, tuppa tänne. Sulku on se tähtää, niin voitko käydä tota 50-100 metriä ton tien länsipuolella katsoa, tuleeko sieltä ketään? Mä käyn vielä katsoa. Meistä saa oikeasti. Tämmösen iso A-kon vieressä. Hän tulee kyllä nyt kovaa. Joo. Mä kuulin, että joku otti osumaan. Oliko se joku meistä? Reveli kunnos. Tuo vatsani vestiin sieltä, mistä toinen porukka luo. Vähän ehkä nortti. We have screens contact with the enemy at the edge of the MSR line. We are falling back. Alpha 10 copies. Otetaan savua. I hope that was an enemy vehicle. Kuitti täällä SMF. Or at least an enemy. SMF. Southwestissä ei liikettä. Onks siellä minkä näköisiä hyviä asemia? No, tässä on tämmönen jonkunlainen kuppu, että tässä kyllä periaatteessa pystyy ottaa yksi partioasema. Saatais kyllä ehkä hyvin vähän riskituuta. Mä en vaan tosiaan tiedä mitä tuolla on west north west, setup, west 50 meters north of TRP 13. Solid cop.
Oma. Siinä on hirveä pelto aukeaa nyt sitten tossa meidän eessä. Pois. Vihollinen tulee se pelto aukeaa ja se tie välistä ampuu teihin näköjään. Vihollista meistä 50 metriä tästä meidän kummulta. Puskee northeastiin kohti. Siemet westi. Ota irti tästä. Ajatetaan pohjoiseen 50 sitten tähdistys westi. Onko se sen tien toisella puolella? Kyllä. En tiedä kuinka paljon sitä tulee, mutta ihan selvästi pää puskevat nyt eteenpäin. Alpha 2. Alpha 1 has fallen back a bit to north. We are currently holding the line between Sierra 3 Echo. Me ei voi perääntyä pitkälle borderalle. Nyt haluan mitään johtoa ottaa, mutta niinku... Vihollinen on päälle. We don't have a lot of land to give up anymore. It seems that enemies are... Range east from the Alpha 1 marker. Copy down. Johnny, lähetkö edelleen? Niin, mä oon tässä Troska ja Takuun kanssa ollaan tässä teidän käreissä näköjään, niin mä vaan sitä, että pitäisikö nyt osan porukasta, joka lähti sinne northeastiin, niin tehdä nyt asemat johonkin, niin me pidetään niitä vähän aikaa tässä. On niin huonot nämä meidän maastot, missä puolustaa, niin... SM, tiedätkö se elo? Mä oon elossa, mä otin siihen toiselle puolelle teistä northiin. Can somebody bring ammo? Kuinka paljon te tulee niistä? Oho, the nearest ammo box is our object. Tää on pohjoisen Hansu-arvalle häntelle. Jup. Vihollista southwest 150 metriä tästä. Well, I can sell Alpha 15 there. Force in contact. Okay, Alpha 10, 15 is gonna bring you ammunition. Tässä on ainakin erittäin hyvä paikka. Oo, aletaan kaivaa. Johnny, siellä on ykkönen kovas kontakti teidän vasemmalla puolella, näette vihollista. Joo. Tuetaan heti, kun me saadaan tää rentsi tähän. Joo, kuulostaa hyvältä. Minä sijoinan lanteista pohjoiseen noin 50. No niin, hyvä. Tehkää työtkin asemia siihen, niin saadaan vähän syvyyttä tähän. Alpha 2 off now. Alpha 2. Just asking, I haven't heard you from a long time. Yeah, Alpha 2 currently holding position between phaseline 3 and 4, break. In medium contact to our southeast, assume at least same enemy engaging F1, break. We have security to our west. We saw our enemy pushing at far western edge of the map. Alpha 10 copies. Tähän vielä toinen. Yes. Missä se olis? Toi on Alfa ykkösenä jo varmaan tossa. Eiköhän.
SF, näkyykö siellä lännessä mitään liikettä? Ei toistaiseksi, ja mä taisin nähdä jonkun oman porukan tuolla pellon laajalla kattelemassa, että se on kuitenkin jonkunlainen suojaus on. Mä yritän pitää tuolla tien reuna, ettei ne ei tuu tuohon lähelle. Kuitti loppuryhmän tosissaan tässä East-puolella. Meillä on kolme äijää kärjessä ja minä sijoin ollaan vähän taimpana. Sonja takkottaa Norttiin nyt. Kuitti, me ollaan tässä Norttiin noin 50 seuraavan rinteen tasolla. Pirusti valkoista savua, jos tiedä reunassa, onko omia? Se on meidän savu. Kuittia ja muuta. Ollaan siitä pohjoiseen joku 30 metriä. Joo, me nähdäänkin teidät. Pidetellään tässä hetki. Saakohan Roska laitettua niitä pommeja, kun mä saan sen kläkkeri, mutta mä en niinku löytänyt mitään, että detonate ball tai jotain. Voitte jatkaa vielä 50-100 metriä pohjoiseen ja täällä on jo valmiiksi kaivetut asemat. Ei tarvitse, jos siinä on hyvä, niin olkaa siinä. Joo, me kutitellaan tästä. Ne oli vielä 200 metriä päässä tuota, ne ei tykännyt kun me ammuttiin, ne on pusikko. Alfa 1 on teistä suoraan Eastiin, mä nähdään niitä. Vihollista niistä savuista nytten Southiin puskee North Eastiin. Kuitti. Savujen vasen puoli. Melkein savun tasalla kohta. Alpha 10, Alpha 2. Vihreällä savulla vihollista. Alpha 10. Interrogative, where is the nearest ammunition resupply to baseline 4? If you can hear the engine sound, that's your ammo resupply. Ihan sori tossa menee edes. He's gonna try. Joo, ammo granu. Your location. Mä oon siinä. Vittu ne on tuleeko. After he can find out of one. Irti vaan. Se on liian lähellä. Alpha 2. Did everyone fall back to your location or do you have to go in the south? It's a negative. Pois vihollista harjantella lopettaa kivoisen kaivaminen. Ne tulee negative. Everyone is near you. In line with me. Our like forward elements are falling back. Copy. So we are at the front line now. Missä kaivataan siellä? Alpha 10 central. Alpha 4 was wiped the last man. Vihollinen puskee vihreältä savulta. 13, pushing back out now. Vihollinen tulee niinku sen tien pilhoon myötäisesti. Tetsoteen päälle. Alpha 2, can you hold the west? Enemies. Mä jään pietu ite tänne Alpha 1 kanssa asemiin. Alpha 2 copies, we'll do our best. Pietu. Ykkönen tossa mennyt vasemman puolella sanoi, että Southwest is vihollista. Pitää paikkansa. Respaajat tulloo. Mihin mennään? Alpha 15 off them. Jos teillä on getsiä, niin tulkaa baseline 4 sulle. Alpha 15. Good. Move the ammo box via line 4 to the cup. Actually, I'll take that back. Move it more towards the field for because the enemy is scoring here. There's a truck at face line 4. Where exactly?
Alpha 2 is in need of ammunition. Mies maassa. This is Alpha 10, seems like the enemy already has fire control on PL line 4. But they're still at PL line 3. Confirm dip Alpha 2 currently at baseline 4 south 200 meters. SMF, mikä tilanne? Otan vähän irti chattien testipuolella. On varmaan kohta teidän tasalla. Vihollisen kärki on puskenut vähän niistä teidän valkoista savuista eteenpäin, mutta en usko, että ne ihan älyttömästi pääsi siinä. Siinä on varmaan niissä niinku kaivauksilla, mitkä siinä eessä oli teillä, niin siis siinä. Uitti. John jatko vielä elossa. Johnny on hengissä, mutta tajuttamalla paikkaan. Joo, näin. Miten se takkuu, et roska? Alpha 2, Alpha 10. Alpha 2. The ammo truck should be east of PL line 4. Marker. Roska on edelleen. Copy. Respawnissa afkina. Like 10 meters. Vihollinen se seuraavalla harjulla, ampu minut siitä oikein puolelta maatasolta. Alpha 3, Alpha 10. Tässä mä potti vähän osumaan, mutta on ihan ok. Vihollinen tosiaan puskee sitä tien vierustaa pitkin. Alpha 3, if you still copy. Nyt täytyy pitää tässä hetki, ykkönen on tossa meidän vieressä, jos me lähdetään irti, niin ne kuolee. Rangat. Alpha 3, Alpha 10, if you still copy, start falling back to... Sitä kiverikranaattia nyt sinkko tai jotain. Vielman. Se on vihollinen tuossa 200 metrin päässä. Ne, jotka ampuu, niin ne häiritsee, ja siellä tulee tetsaajat siellä niiden seassa. Ootko hengissä? Oot joo, hengissä. Joo, helvetin vaarallinen paikka tossa. Joo. Siirrytään vähän pohjoiseen, mitä pohjalta oikein... Joo, tässä pohjalle ei kannata varmaan kaivaa yhtään mitään, tästä ei pääse irti mihinkään kuten. No, ihan miten vaan, lähdetään menemään sitten. SMFn savu nyt tuossa tien vestipuolella. Kuitti, loppurihin ottaa tämän Feslan nelosen tasolla. Tässä on tää harju, missä me oltiin silloin aiemmin. Joo, harju näytti oikeasti hyvältä paikalta puolustaa. Mä oon sitä mieltä, että tähän pistetään, koska tästä me voidaan puolustaa oikein. Joo, joo, tehdään näin, kuulostaa hyvältä. This Alpha 10 to all squads, tell your squad members to teleport to objective 3 if it's not possible, then take a vehicle from respawn and to objective 3. So this is Alpha 10, I see small cat south of PL line 4. Maybe enemy is pushing. Sinkko, niin ampuu vaikka sitä sinne. Sinne suuntaan on sinkko. Sinne mistä ne laukut tulee, en mä niinku... 210 vaikka. Savu vasen puoli. Joo, hyvä. Ne ainakin täryy kalvot. Kato, ei tykännyt. Saatana hautaa, niin pakko ampua. Tossa suoraan iistiin. Tai tohon noin saltiistiin kun meette, niin siellä on ammussa auto kuopassa. Okei, okay, hyvä. Kääkkiä muutama hakemus. Onks siellä toivottavasti.
Mitä sieltä tarvii hakea? Kohta vielä sillä samassa säännössä. Suunnilleen. KVK-kota vai muuta vaan? Ei meillä ole kivääri täällä, ihan lippaita vaan. RK. Mä oon nyt 4 RK:ta. Mä eten lisää. Joo, ei ammutaan vaan. Jaa, lisää lippu. Joo. Vielä 7. Tuolla kiveellä mikä näkyy tuolla 200, siellä on se KK-mies. 200. Joo. Siellä on varmaan kiikari, se ampuu niin vitun tarkkaan. Yritä saa sää, mä ammutin vähän paskatulta. Tai toisinpäin. Mä en näe sitä kiveä, mä ammun lamauttava. Joo. En tiiä, ei oo kiikaria, mutta ammui lippaalisen siihen. Oota, mä tähystän kiikareilla. 2 tuntia mennyt, tunti pitäis vielä kestää. Tullu viinat kestää. Viinat ei ole, vielä se on siellä. Vittu, jämme tiede. No siellä se on kiven päällä, on toinen äijä yrittää ampua just mua. Tippu! Helvetin hyvä. Vittu, sinne meni, että heilahti saatana. SM Fox vielä elossa. Fuck yeah. Big one ja respawn, mikä tilanne? Mä oon täällä TRP-14 huudella, vihollinen puskee täältä taas, eikä rajaa pitkin kumminkin. Kuulette tälle, me ollaan niinku samalla tasalla tässä tien vieressä. Joo, tää tota ykkönen rupes mähisemään tällä, niin mä liityn niitten mukaan. Joo, joo, kuulit tällä. Pois kiväärikranaatti, eli ampus. Kiven oikealle puolelle. This is Alpha 2, still holding phase level 4. Engaging enemy east side of the road. Joo. No niin, siellä liikaa. Copies, it's like Alpha 1 is engaging on the east. So it's north of the RP4 already. Huolettaa tuo oikee sektori tuolla. Enemies, tier B, 14. Siihen näkyy, ei oo liikettä. No niin, vaihteeksi taas objektille kuolemaan. Uuuu, kattoo näin pojat, ketä ammutaan saatana. Tehän se Erkele, mutta lisääkö me ollaan face line nelosalla. Tarvittais lisää väkeä tänne etulinjaan. No, minäpä tuun siitä. Sai osuman minuun, mutta sain näkyä siihen. Joo, se meni piiloon. Tuun paikka. Vaat törnikiti. Paikka, joka... Joo, lähti kävelee sieltä vittu. Oh, Ompelen. Joo, se ampuu kohta tuohon puuhun varmaan. Ja meidän vasemmalle kannattaa hajauttaa. En ole varma, saanko ommeltua loppuun. Sitten ampuu tuossa toi. Mitä? Ah, sä haluut paikkausta, jes. Joo. Johnny. Paikkaan. Joo. Sitten kun Sion on paikannut mut, niin voisitko ottaa Sionan, jos se kolmas punaisen henkilö tulee, ja siirtyy tonne tien vestipuolelle. Meillä ei oo mitään suojasta siellä. Oit, tehdään vetämään. Tähän kun tähän tilanteeseen tuutit, tuolla on kivi suunnassa 200, siellä on ryhmällinen puoliryhmää vihollista, linkopartio tuonne näkyy. Kuitti, mä oon valmis. Eli Sion ottaa punaisen kokkapohjaisen kautta, ottakaa suojasta tien vestipuolelle. Laita se liittyy. Mä tien laidassa, varmaan teidän pohjoispuolella. Mä olisin muutama lippa. On mulla 5. Mä voin laittaa sulle reppu. Ah. Sinne ne jää tähän nykyiseen asemaan. Noni, nyt sulla on 4 lisää.
Jes, me lähdetään. Pitäisikö jättää toi medikki kuitenkin tohon ja toinen punainen ottaa siihen tupikkuun? Ei, teitä on nyt kolme, menkää nyt sinne vaan. Mulla on ykkönen skerjää, mikä tilanne. Joo. Jees, kakkosessa lähti nyt tuon ryhmään. En mä tiedä, siis se on kuolemaa täällä, ne tuli missä sitten myös. Jure. PA4-osesta tälleen pitkä joku muutama 10 metriä saltti. Korjaamaan ihan melkein sen. Kenestä on valkoinen savu on tuolla istissä? Tilanne vaan päällä tähtiä. Juuri, onks valkoinen savu oma vai viholliset isti? Mitä ammut? South suunta 200. PA4:sta suora iisti joku 10 metriä kuopan pohjalla kaatopuun välissä. Jaa, ei kuule. Älä pitää nähtyä. I have a 2 back to full strength, currently holding faceline 2 on both sides of the road. Faceline what? Faceline 4, holding on both sides of the road. Otin osun. Half a 1, half a 10. Joo. Half a 1. Lost the situation with TRP 4. Vielä holding but enemy tuota KK:t ei mennä millään saada sille fiksusti paikalle. Alpha 3 is in full contact with enemy 100 meters south of RP Lake. Copy that, your location is north of RP Lake. Punaiselle tiedoksi, teistä suoraan westiin. Omat kontaktissa. Alpha 4 is in close contact 100 meters southwest. Baseline 4 on the east, western side. Northland campus. Sen RP Lake Northin tasalla on omat siellä vihollista lähellä. Vihollista suunnassa 210. Lähemmäksi, niin auttaako? Vittu ne on venäläisiä, jotka on kuolleena tossa. Pidikö lähteä kylkeen auttamaan? Menkää, jos saatte tappoja. No, me lähdetään. Vihollinen! West! Hyvä, ammu. Vaihteeksi, joo. Joo. Kunto perkele loppuu. Ei tällä KK:lla peränä kohta. Koska näkyykö sä oot istissä mitä? Vihollinen, apua mun vieressä! Reiseri tähän tuota tulee. Siinä kukkulan takana ryhmä, 100 metriä maks.
some friendlies are shooting Alpha 1. Aha, Shion otti osuma aika pahasti. Alpha 3 is in contact with enemy. The enemy is 150 meters south of the lake. Siinä kivellä edelleen. Sitten kapissa. F3, be advised, we get half our squad engagement to the enemy from the east. Savussa, 3 plus vihollista. No, voi olla 2 enää. Jäikö Johnny henki, Shiona? Alpha 3 is in contact with that squad, we're not gonna be able to hold this. Copy that, Alpha 3 fall back. We're unable to copy that. They'll fight to the dead then. Alpha 4 fall back. Alpha 4 fall back if you can. Negative. I got a TRP 15. Support Alpha 3. I repeat last, Alpha 2 to TRP 15 confirmed. Not that BL line 4 is any better here. So I'm on lock, so. Enemy's getting very close. Please repeat last off to you. Do you want us to go to TRP 15 or hold here? Go to TRP 15. We'll go out. Sininen, uusi käski, otetaan irti northeasti. Lähetään kohti TRP 15. Toistan, sininen partio ryhmänjohtajan mukana lähetään northeastiin jälki. Jos punaisesti joku jäi eloon, niin ottakaa erittäin vain northeastiin sieltä tien länsipuolella. Yritetään! Muilla yhteyden kanssa on. Uptown Alpha 4 message. Alpha 4, Uptown. Yeah, I'm at the sort of... permission to pull vehicle to get respawns back further. Faster. Solid copy, do that. Yes. Ylitään tie tästä tuonne northwestiin ja sitten kierretään tuonne TRP-pitoselle. Siellä on se Alpha 3 on sulannut tuolla meidän länsilaidalla. Oliko se Troska tuossa vielä? Ottiko se asumaan? Troska, olitko asumaan? Näin. Ja mitä sä... So how far one is falling back? Right. How far should I drive? Eli se mitä me nyt tehdään seuraavaksi, siirrytään tuonne Northwestiin tien yli mennen TRP 15, toi länsilait vuotaa, me mennään sinne tukkimaan. This is Alpha 10 to Alpha squads. Fall back to TRP 15 line. That was my bad. If you haven't already. Alpha 2 to move. We're going to start the fight for objective 3. Also instruct your squad mates to go to objective 3. You can take a vehicle from the respawn if you need. Anyone hurt bad? Also, as long as we have respawn tickets, we're going to fight for objective 3, whatever happens. Miksi täällä on englantia kanavalla? Koska puhuin vahingossa radioon, kun piti puhua lähipuheeseen. Tule vers. So I need to know when to stop.
break, break this Alpha 2 enemy, okay. TRP 5, east 200 next to the road. Okay, 100 mid. Yeah, okay, Alpha 10 copies. Alpha 2 unable to proceed to TRP 15, currently planning to press. Solid copy, keep falling back. Okay, over to the exit screen. Sure. We're gonna make our final stand here. Whatever happens. Rebeli, missä päin te oot? Odota. No, TRP 15 itään. Joukkueen käsky on kattaa irti. Last ammo box is located at PL 5-1. Mitä irti vielä? Joo, emme päässy tuonne TRP 15, me kuollaan tähän. SM tätä puolustusobjektiive kolmosella. Epävarma, että me päästään irti sinne asti. This is our enemy is already very close to object 3 on the western side. Alpha 10, Alpha 2, back on net. Alpha 10, form back to Alpha, Objective 3 line. Alpha 2, copies, out. Whatever you can do. There's already enemies almost southeast of the Objective 3. Alright guys, into the truck, I assume. Enemy is too close, can't do anything. Can't? With the vehicles. Mount up guys, mount up. Mount up. Form back to Objective 3 line. Mennäänkö me tällä vai jollain muulla? Alpha 10 might get killed here at this moment, so Alpha 15 is gonna take command of the puolustus. Rekkaa vaan, rekkaa vaan. Alright guys. Who's driving? I am Alpha 2 squad lead. Can you drop us off at PL 5? We're all going there. Ain't going any closer. Yes. Penkkiä sitten kuulee, mitä takana puhutaan. Face line 4. Ei tuu rivin paikka, kun täällä keulossa is. Ei näin, jos tulee laakia päin. Kyllä ajatellaan sinne rakennukselle sitten, jos ei muuta. SMF on keulossa. Ei ainakaan rasterissa, että onko se joku toisen tiimin kanssa. So for the enemy has broken through the east, they're at the blue alpha marker right now. Whatever you do, counter your attack. We cannot lose objective 3. Alpha 10, please repeat last. Reveli, otetteko menikö kasaan? Emme nyt tähän, lähdetään tuonne TRP 16 kohdalle, emme nyt näin paljon maata anneta vihollisella. Okei. Okay. Mulla on jotain ääniongelmia, kun mä en kuule Reveliä. Kuuluuko radiossa? Minä en, mutta ehkä se on vaan minä. Joo, lähdetään TRP 16. Vihollisen sijainti on toi sininen alfa 1 markkeri itään objektiivi kolmosesta, eli vihollisen kärki sillä tasolla.
Suoraan saltissa näkyy kaivettuja asemia. Pistetään siihen tänne toinen partio kattoon tänne. Yes, often comes in again, enemies at the blue open marker. Kolmosen asemissa taas ihan kauheat taistelut. Alpha 2 moving to TRP 16. Tuossa saat West-ammunta, niin mikä ryhmä siellä on? Pitäis olla Alpha 3. Tämä ja tien välissä sitten hyvät herät, että on ollut vihollista ammuttaa salmu. On. Punainen, ottakaa tohon tien viereen, siinä on nyt kaivettuja asemia, tästäkään tien myöntäisesti. Sinne ne ottaa vähän tohon pestiin, katsotaan tuolla oikealla. Vittaa me ammutaan tätä iististä. Tien oikealla puolella ihan tiessä kiinni on yksi omien partio, yhdellä pikku mäellä. Kakku enemmän pestiin, ryhmänjohtajan mukaan. Vihollista ainakin tuossa nuo valkoisten savujen tasalla puskee. Jees, otetaan jostain tästä levittää, otetaan tähystys. Enemmän vasenta puolta, eli otetaan tähän asema ja tähystys. South Southwest. Täällä on hyvät asemat koukkoon tosiaan. Kuitti, sininen on teistä westiin, ehkä 100 metriä. Meillä muuten ei ole koukkoa tänään punaisella. Sille ei nyt voida mitään. Missä loput punaista? Chiona. Tulee täältä etelä. No, hyvä. Mua ammutaan tuolta iististä, saltiististä, kaukaa. Se punainen savu omaa vai vihollista? Ovat varmaan ykkösen asemissa. Tai tuolla laidassa. Mitä noi on noit kampuu iistä? Omia selkeä. Onko tästä itäpuolesta mitään tietoa? Vihollinen on idässä. Punaisella alfa-yksmattomassa. Peltojen vihollista, mitä vittua. Joo. Vahvistan. Tervetä. Omat on siinä välissä ja vihollinen on niistä vielä east. Onko teltat niinkö meidän selän takana nordissa? Siis objektiivi kolmaseltaan. Eastissä. Sitten ku omat on tiessä kiinni pellon reunassa, niitä ammutaan ihan helvetin kovasti iististä. Ja ne ylimenevät luodit osuu meihin, et varokaa. Siellä on ryhmä, tää on muutama jätkä siellä teltolla. Alpha 3, Alpha 2. Tavaroita. Tossa on ainakin omia korjaa vielä tossa niinku, että objektiive 3 vai? Siinä ne alkaa ottaa tuolta sieltä. Kyllä, objektiivella varmasti. Ei kai siellä muuallakaan niitä teltoja oo. Tieltot on siinä East of Objective 3 merkkerillä. Joo, mä tarvitsen. En tiedä mistä ne siihen löysi, mutta siellä ovat. Pitikö lähteä auttamaan? Alpha 3, Alpha 2. Joo, vihollistahan tuolla saatana. Kyllä nyt sen verran vihollista. Saltisti lähtee nyt niinku ihan kohta. Saa sen selässä saatana. F4, Aperture. Siellä kummulla tuntuu olevan aika paljon vihollista. Ja siinä käy myös omia oli. On, omat on lähempänä. Mä ammun yhtä siihen suoraan niille tota mikä vitu bunkereille. Joo, pitää tukea niitä. Takko Reveli, mihin sä menet? Tässä mä olin. Kuitti, valkoinen savo, southwest vihollista. Puu juuressa on tuossa tota laatkut alla. Se ei tietty myöhään, mutta on tätä kauempaa. Vihollinen. Vittu se kuoli se oma. Vihollinen pyörittää omia asemia tuosta.
too. Punaisten asemissa vihollisia, vihollisia saatana vihollisia omia asemista. Siis ei meidän, luon... toisella puolella tietä. This is Alpha 2, is there anyone on this net? Metän puolella lisää lähittu vittu ihan vituusti. What's your position? Around tier 16, I'm surrounded by the platoon. Yeah, copy. Punaisella saapulla vihollista. Roska suoraan sauttiin 50 seuraava harjan. Tulee päälle kun yleinen syyttäjä, meidän puolella tietä ja... Joo, tio osumaa. Pare oli kohta naan. Kumpparin toinen puoli. Piallinen heitti tämän valkoisen savun tuosta etelästä. Alpha 2 into any call signs. We are currently at tier B16 defending to our south enemy attacking along the road. Alpha 10 copies. We're coming with reinforcements and we have zero tickets left. Copy. Recommend response to face line 5 behind the buildings. Approach from the northwest side. Tiketit on sitten loppu, että nyt mennään viimeisiä. Siona on saapumassa viimeistä skannaajien mukana. Tulko mä jonnekin tiettyyn paikkaan? Vihollista on käytännössä kohteella, että kohteelle... Baseline 5 varmaan on ihan hyvä. Signs. I don't know what the situation is right now, but let's try to go to objective group. Alpha 2, I presume objective 3 is in enemy hands. Break. Another enemy force attacking on the west side of the main road. GRP-16. Okay, we have to try to counter-attack now. Squads take the eastern side of the map. Let's just abandon the left. Sorry, western side. So Alpha 1, Alpha 2, Alpha 3, Alpha 4. Counter attack from the east.
To south 10 enemies at the blue Alpha 1 marker. Alpha 2, ketään enää elossa? Siona tulee. Kukas vetäytyy täällä pikkuhiljaa taloja kohti ja... Sähkölinjalta ei pääse enää eteenpäin, Eastipuolella täällä on KK-asemissa. Uitte tälle. Ketä meitä nyt on elossa, niin me ollaan täällä Westipuolella muutenkin. Sofaten, is anyone still on tonight? Not you. What is that? Current status, TRP 16, rest 100, break. Current strength myself, plus one guy with the respawn web. Copy that. Enemies. Yeah, go ahead. Enemy attack towards TRP 16 has died down, I presume. Alpha 3 remnants are still fighting around there. Well, copy that. There's one enemy squad at the eastern side. Copy. I will move towards the gunshots and report if Alpha 3 is still active. Out. Copy. I got to die myself, so... Good luck.
Alpha 1, Alpha 2, Alpha 10 indicated that he was going down in his last transmission. Copy that, Alpha 2. What is your current status? Alpha 2, current status, TRP 16, West, 150, Strength 1. I'm looking for Alpha 3 survivors, I can hear gunshots around here. Copy that, Alpha 1 has managed to... TRP 16, next to the light. Alpha 1, repeat last. Copy that, Alpha 1 is currently attacking the objective 3 from the east. If possible, try to attack from Alpha the west. Alpha 4, also on TRP 16, west of the lake. Copy, Alpha 3 and Alpha 4, we need you guys swimming south side of the lake and objective 3 from the west side, if possible. I'll copy. Alpha 4 is 3 men strong, we're gonna try. It's affirmative, we are out of tickets. Alpha 4, are you still on the west side of the lake? It's only one man in Alpha 4, yes. Is Alpha 2 currently at TRP 15, looking for Alpha 4? Is Alpha 2 currently at TRP 15, looking for Alpha 4? Alpha 4 is pushing south. It's only one man strong, remember that. I'm on medic in case you need any. Yeah, copy last, I'm trying to hook up with you. There's a Russian